Heikelä Linnanahde korporaation aamun avaus. Kuule, mulla on sellainen sairaus, että mun on pakko vetää viinaa koko ajan. Sitä on meillä suvussa. Sille ei voi mitään. Mä tykkään vetää perseet muutaman kerran viikossa. Muuten mä sitten tasottelen kanunaa. Mä oon kännissä ja se on yhteiskunnan vika. Se ei ymmärrä, että mulla on vaikeeta. Mä oon sairas, mut kukaan ei auta mua. Pari vuotta sitten mä sairastuin toiseen pahaan tautiin. Röökin polttoon. Sekin menee meillä suvussa. Mä imen posket lommolaan spaaderoa aamusta iltaan. Niin mun faijakin teki. Mun mutsi taisi olla jotenkin allerginen röökille tai jotain, kun sillä oli naama aina välillä ihan muhjuna. Toivottavasti se ei ole perityvä sairaus. Ennen mä sairastin myös nuuskan vetoa, mutta mä oon päässyt siitä jo yli. Tai siis se on ihan sama, vaikka mä tykitän purkin ettania ylähuulen alle, jonka onkolo muuten ylettyy mun oikeaan silmämunaan asti, niin ei se tunnu missään. Nykyään mulla on sellainen tiputusletku, joka säätelee oikean määrän nikotiinia vereen. Mä otin kerran sen irti. Mä aloin täriseen niin, että takahampaista lähti paikat irti ja mä laitoin piuhan nopea takas kiinni. Sitten mä sairastan myös uhkapelejä, valehtelua, yleen syömistä ja tommosia juttuja. Ne haukkuu mua läskiksi. Mut mä tiedän, että mulla on vaan raskaat luut. Kerran yksi lääkäri sanoi, että ei mulla ole mitään sairautta. Kuulemma ainoastaan kehitysvamma. Selkärangattomuus. Se on kuulemma ihan normaalia. Radio Rock. Heikelä Linnanahde korporaatio.